No niin, pelataan Hilkim Racea ja huom, tämä on modattu versio. Otetaan tästä vaikka nyt tämä minun lentomopo. No niin. Tää on näin hyvä tää mun lentomopo. Tää on suorastaan niinku lentää. Joka vaikka, näin. Mä menen ehkä niinku lentää. Tää vaikka näin. Onpa kiva. Niin, niskat. Mä voisin näyttää mun monsteriauton. Mä vähän keulaa tällä nyt vaikka näin. Uppista lalla. Keulaa sitä pitää. Otetaan pakoputki nytkin vaikka. Noni ja nyt menee niskat. Nyt menee niskat, nyt menee niin niskat. Mitä? Jääpäs niskat, jääpä niskat pois. Noni ja tois täältä, ossa nyt moikka.